Goblin Javi, joutilainen luovuuskukki. Kotona tammikuun pika, väsäsi yhdeltä istumalta ja lainasin biitin siltä, joka on nimetty vaatekappaleen mukaan. Toimiskohan Javitse palasen sukat. Joka kerta bileissä itteni tuun taas nolaan. En ollut kahvia keittämässä, vaikka tiputin juhlamokan. Vaikee nukkuu, kun mieli aina muistuttamassa näistä tilanteista. Se on yöpaikka kiusaa ja mun unilääke päättymätön riemu. Propsit se lukijoille, jos nän uni kornei. Nyt ei kyseessä on yksi sarvinen, mulla on broidi. Se on yksi silmäinen, ok. Toi läppä ei kanna niinku ansa luukku. Jos toi lempinimi ei oo sulle entuudestaan tuttu, mä tunnen jaksollisen järjestelmä. Eli Rikki PD, onko sen nimen takana joku kimikkis pede? Ei tää ollut kemian tunti eikä tietenkään köksä. En oo ketään roustaamassa, paitsi vähän rönkää. En puhu lihatuotteista vaan Röngän Matista. Ja muutkin Ylen toimittajat vähän pitäis valistaa. Mut sit Mikko, puhutaanko hetki sun lempilajista? Kesälotat aurinkoon napaan niinku patista. Se on ikoninen tatska niinku mummon tribaali. Javi on se Scarface, noilla muilla vaan spitaali. Putous, se on tappavan tylsään. Mitään mieltä ketkä tynnyris Niagaraa hypänny? On vain yksi kahle kuningaskuntakin. Ei sori, mutta joudutte kuunteleen pakotettuja tuplariimejä aina kun näillä aalloilla on host. Sulla on tori tapaaminen, mulla tori kokous. Se kertoo mun bisneksen laajuudesta ja kun jengi räkii, niin meikä blessaa. Jos kirkko struglaa massinkaan, niin onks silloin papilla siniset kaulukset? Mä mietin vaan hei. Tuolla ulkona sataa luoteja, jos näytät väärää käsimerkkiä, niin kuin siinä Tarantinon paskiaiset leffaseiks, niin kenenkään tyylejä lainaa en. Panostan oman tai painan sen, kopioit ChatGPT:n duunin itellesi. Jengi matkii konetta, tää on käänteinen Turingin testi. Mulla on rauhallinen tyyli, come on milla flow, mut napista pääset seuraavaan, tää on parodia show. Janisse, straight outta Goblin mode.